Nykyisin hallinta on avain hyvinvointiin ja mukavuuteen. Ei hallita ainoastaan paikkaa ja aikaa, mutta myös resursseja, olettaen, että ne säästävät kuluessa. Korvaamaton väline resurssin hallintoon on Building Management System. Building Management System, BMS, tarjoaa mahdollisuuden havaita jonkun ongelmaa verkoissa, automaattisissa prosessissa ja teknisissä järjestelmissä, samalla analysoiden resurssien kulutuksessa elintärkeissä systeemissä, ilmastoinnissa, lämmityksessä, ilmanvaihdossa, vedenkierrossa, viemäröinnissä, sähköjärjestelmissä ja valaistuksessa. Suurissa projektissa BMS voi yhdistää satoja insinöörijärjestelmiä. Rakentamisen hallinnon automatisoitu järjestelmä on tekninen pohja älykkäälle rakentamiselle. BMS on sopiva kaiken kokoisille rakennusprojekteille, asunnosta lähtien miljoonakaupunkiin asti. BMS tähtää korkean turvallisuuteen, mukavuuden luomiseen ja resurssien käytön tehokkuuden varmistamiseen. Nämä systeemit ovat olleet ja ovat käytössä pitkän aikaa Norjassa, Suomessa, Ruotsissa, Venäjällä, Azerbaidžanissa, Katarissa, Yhdistyneessä Arabian Emiraatissa ja Argentiinassa. Ukrainassa Smart System Group tarjoaa mallin, asennuksen, takuun ja jälkitakuun palvelut BMS-järjestelmä käyttäen. Smart System Group-yritys on perustettu vuonna 2010 Kiovassa. Smart System Group peruspakettiin kuuluu energiahallinto, julkisen rakentamisen automatisointi ja toimintojen tarkastus. Smart System Group tuottaa rakentamisen hallinnon järjestelmiä käyttäen komponentteja Suomen, Itävallan, USA ja muiden maiden tuotannoista. Yrityksen periaatteena ovat yhteistyö, kokemus ja teknologiavaihto ulkomaisten yhteistyökumppaneiden kanssa. Integroidakseen ulkomaisten rakentamishallinnon järjestelmien ratkaisut Ukrainaan energiatehokkuuden hyväksi. Yrityksen pilottiprojekti oli luoda rakentamisjärjestelmä 115 hehtaarin alueella. Tähän järjestelmään kuului tarkastussysteemi, joka yhdisti yli 40 erillään toimiva kohdetta, joilla oli oma toiminnallinen tarkoitus. Näihin kohteisiin kuuluvat muun muassa kaasu- ja sähköboileri, systeemiasemat, autotalli, laboratorio, vesiputous, viherhuone, karjatalli, kuivatusjärjestelmä ja paloasema. Lisäksi siellä on asuinrakennuksia, nimittäin VIP-huoneistoja, fitnesspiste, terveysasema, museo, toimistokokonaisuus, ruokailu, helikopterikenttä ja muita rakennuksia. Smart System Group on kehittänyt kaukosäädön järjestelmän sisävalaistusta varten. Ottaen huomioon lampun keskimääräisen tarvitsevan energian ulkovalaistuksessa 500 wattia ja lampujen määrä 150, säästö on noin 58 000 hryvniä vuodessa, vaihtaessa manuaalinen on-off-kytkentä automaattiseen. Vuonna 2012 Smart System Group-järjestelmä on onnistuneesti sovellettu yksityisen huoneistoihin Kiovassa. Sähkökäyttö, teknisten järjestelmän tarkastus ja yleinen hallinta. Sähkönkulutus laski 48% 3 vuodessa. Resurssien kulutuslasku on vähentynyt keskimäärin 1100 hryvniä. Miten tämä toimii? 2 ensimmäisen vuoden aikana työprosessi ilmenee resurssikulujen mittaamisessa, käyttäen yksityisaikataulujen huomioon otteen. 3. vuonna järjestelmä automaattisesti kontrolloi lämmityksen, veden ja sähkön tasoja perustuen mukavimpiin ja edullisempiin olosuhteisiin samanaikaisesti. Resurssien lisäksi on mahdollista säätää liikkuvia järjestelmiä, eli sulkijat, ovet, ikkunat, valaistusta, ilmastointia, veden kulutustapaa, ventilaatiota, sprinklereitä, hälytyssysteemiä ja sisäänpääsyä. Järjestelmän kieltämätön etu on mahdollisuus käydä sitä etänä. On mahdollista säätää järjestelmän internetin kautta. Ohjelmistopaketti operoi kautta Windows 95, 98, NT, 2000, XP ja niin edelleen. Smart System Group esittely Kiovassa tarkoittaa teknisten yksikköjen luomisto ja ohjelmistoa ei pelkästään kontrollointiin ja laskemiseen, mutta myös tämä järjestelmä mahdollistaa resurssien kulutuksen maksamisen. Tähän asti laskutussysteemi on pysynyt useassa tapauksessa aika kehittymättömänä, joka vaatii paljon paperityötä ja muita tarpeellisia toimenpiteitä maksamista varten.
Smart System Group tarjoaman pilvijärjestelmän tapauksessa kaikki toimenpiteet tapahtuvat sähköisesti ja sijoittuvat yhteisen pilveen, josta ne siirtyvät laskutussysteemin veden kulutuksen halliten saadakseen internetmaksu pankkiin. Smart System Group on yritys, joka omistaa ulkomaiset finanssiaktiivit, ulkomaisten yhteistyökumppaneiden tuen, alan korkean suoritusindeksin ja hyvät mahdollisuudet resurssien säästämisen kannalta. Kaikki Smart System Group aloitetut projektit olivat onnistuneesti otettu käyttöön kehitysvaiheesta alkeen lopulliseen tuotantovaiheeseen asti. Smart System Group luo työkalun kontrolloidakseen resurssien kulutusta tänään huomista hyvinvointia varten.